Tervehdys. Minun nimeni on Pekka Liisanantti. Asun Kemijärvellä. Olen rakennus- ja yhdyskuntatekniikan insinööri. Aikaisemmalta ammatiltani sotilas eläköidyin vuonna 2021 syksyllä. Sen jälkeen insinööri töissä. Ammatillisia vahvuuksiani ovat vastuullisuus, luotettavuus, ongelmanratkaisukykyisyys, oppimisen halu ja mukautuvuus, tekninen osaaminen ja kestävyys. Tavoitteena on kehittyä ihmisenä ja yhteiskunnan osana työelämässä ja vapaa-ajalla. Olen erittäin kiinnostunut kaikesta teknologiasta ja myös hyvin utelias kokeilemaan uusia teknologian tuomia mahdollisuuksia kaikessa toiminnassa. Unelmani olisi olla 5 vuoden päästä johtotehtävissä luotsaamassa isoa tai keskikokoista yritystä kivikoiden, karikoiden ohitse turvallisesti, luotettavasti ja varmasti. Kehitysmaailmassa harppaa isoin askelin teknologian kehityksessä pysyäkseen. Nykyisessä vauhdissa organisaation on kyettävä johtamistoiminnassa uudistumaan ja kehittymään. Uusia johtamisen apuvälineitä tulee johtamistoiminnan tueksi ja niiden kokeileminen ja käyttöönottoon on oltava rohkeutta tämän päivän hyvin muutosnopeassa maailmassamme. Päätöksenteon nopeus on hyvin tärkeä asia. Tekoäly jo yksistään ja sen hyödyntäminen johtamistoiminnassa, esim. Henkilöstöhallinnassa, logistiikassa ja tulevan ennakoinnissa on tärkeää. Olen erittäin utelias kaiken uuden oppimisessa. Kuvailisin motivaatiotani oppimiseen sanalla nälkäinen. Olen tunnollinen, vastuullinen opiskelija ja pyrin aina pääsemään maaliin oppimisessa ja työelämässä. Ryhmätyöskentely on erittäin antoisaa ja erilaisten näkemysten hyödyntäminen oppimisessakin on tärkeä arvo. Itsellinen työskentely on myös ominaisuus, joka on opittu organisaatiossa, missä oman kompetenssin ja oman talon sisällä ei ole saatavana apua. Verkottuminen on tässä tapauksessa hyvin tärkeää. Siinä korostuu yhteistyökyvyn merkitys ja oman toimintakentän kehittäminen. Perhe-elämä on sellaisessa vaiheessa, että itseni kehittäminen minulle on hyvin tärkeää. Lapseni ovat maailmalla, vastaan itse itsestäni. Kiitoksia.